Tervehdys täältä Pariisista ja Sialin jälkeisistä miningeista. Eli tosiaan me käytiin tuolla Sialissa havainnoimassa lähinnä tuotekehitysperspektiivistä, minkä tyyppistä tuotetta tuonne kansainväliseen markkinaan pitäisi pukata ja mitä on tarjolla. Ja me tullaan laittamaan hieman myöhemmin tuonne meidän YouTube-kanaville ja Facebook-sivuille yksityiskohtaisia raportteja ja haastatteluja. Mutta tässä nyt tosiaan innokkaimmille ja kiireisimmille pikkasen tällaista yleiskatsausta. Eli ihan tällaisia avaintrendejä, joita me havaittiin tuossa näiden muutaman päivän aikana. Ihan ensimmäisenä voisi sanoa, että tällainen pyrkimys tehdä ehkä tavanomainen tuote, mutta hieman erilaista raaka-aineista, johon on totuttu, niin se oli siellä niin kuin mun mielestä aika voimakkaana. Ja tässä oli nyt yksi esimerkki, voisi kuvitella, että olisi tällainen... hyvä esimerkki oli tällainen perunasta tehdyt popcornit. Ja sitten toinen esimerkki, mikä nyt voitaisiin sanoa, niin oli esimerkiksi tällainen leivästä tehdyt chipsit. Eli nämä on aika kivasti tämän pussin pistänyt say yes to no. Ja sitten täällä on tosiaan sanotaan ei keinotekoisille väriaineille, makuaineille ja säilöntäaineille ja näin poispäin. Nämä kaverit oli ilmeisesti tuolla siellä Shanghaissa voittanut jonkun innovaatiopalkinnon, tai pärjänneet ainakin hyvin. Sitten toinen on luomu. Luomu on kova juttu. Jos tähtää kansainväliselle markkinoille, kannattaa tosiaan miettiä vakavasti sitä luomuaspektia. Siellä oli hirveästi tuotteita, jotka oli merkitty organic, bio tai AB-merkinnöillä. Sitten pakkausdesignin puolella niin tavallaan se juttu, että tuotteen pakkauksessa on tällainen ikkuna, josta näkee sen itse tuotteen, niin sehän nyt on ollut jonkin aikaa. Mutta nyt alkoi olemaan tuotteita, jossa se ikkuna oli muotoiltu jollain tavoin. Eli siinä oli joku esimerkiksi teksti tai joku erityyppinen kuviointi kuin se tyypillinen ympyrä tai neliö, mistä sitä vaan näkee sen tuotteen siellä sisällä. Sitten, koska siellä hirveästi tuotteita ja jotenkin täytyisi erottua, niin tuolla näki aika erikoisiin tuotepakkauksiin laitettuja tuotteita. Siellä oli esimerkiksi tuotteita, jotka oli koeputkiin pakattuja. Siellä oli tuotteita, jotka oli esimerkiksi sorbetti, joka oli tehty sitruunaan siten, että sitruuna oli koverrettu tyhjäksi ja se sorbetti oli siellä. Tämä oli se myyntipakkaus. Sitten tuotteiden nimeämisessä mun mielestä oli sen tyyppinen trendi, että tavallaan nimi viittasi jollain tavoin funktionaalisuuteen tai siihen, mitä sillä tuotteella yritetään saada aikaiseksi. Eli siellä oli sellaisia kuin, tuotteita kuin Way Better, Good Things, Great Grains ja sitten ihan lyhyesti Wonderful, Shake Away, tämän tyyppisiä. Näitä oli hyvin paljon näitä tuotteita, joissa pyritään kertomaan, mitä se tuote ikään kuin aikaa saa tai tekee sille loppukäyttäjälle. Ginoa oli ihan joka puolella, hirvittävästi tuotteita, johon oli pistetty Ginoa, se on nyt tosi kova trendi. Ja sitten, jännä kyllä, proteiini on edelleen kova juttu, eli oli valtavasti tuotteita, joissa on proteiinilisä pastaan, puuroon, chipseihin, patukoihin lisätty proteiinia. Ja tässä oli mun mielestä nyt ehkä nämä 7 trendiä, jotka tuolla niin kuin helposti pystyy identifioimaan. Ja kuten sanottu, Finnish Food Innovations-sivuille me pistetään tästä eteenpäin nyt sitä tahtia, kun ehditään, niin haastatteluja ja vähän tämmöistä spesiaali raporttia. Kiitos.